täällä alkaa vielä enemmän, mut ihan sama. Mut miten me selvitetään voittaja? No se joka jää viimeiseksi. Se on. Niin kun se joka Jaa. kuolee, niin se ei saa enää sen matsin aikana tulla tänne kentälle. Onko? Niin, kuka sanoo MIT nyt? Häh? Mulla on mä menen siksi aika pois puhelusta. Ja joukot pitää sanoa, että, niinku, että jos on kuollut. Noniin, venatkaa. 3, 2, 1. Go! No niin. Eikä Olli on tuolla. Uhuhui. Tästä sä saat. Popsit. Ei vitsi. Ei. Ei. Niin turha osu. Ei. Ei vitsi. Suukin on näköjään defa SP. Paljon hevu sulla on? Tän niinku Ei, syö. 1, 2, ei! Ei, jes mä voitin. Tääpä on nuovi sun oikee ovi. Eikä. Mulla oli joku 3 takia, että jos niinku esimerkiksi loppuu kesken. Sitten just tuo tappana se. Mä tarvitsen näitä. Sitten joutuu varmaan hakkaa niillä käsillä. Mä menen sinne Näkistän GM1 ja sitten. Tässä on aina hyvä olla knockback. Hei. Yes. Iska, onks sulla vaan Bobby? Ei, mulla on miekkakin, mut... Käytän tätä... Ootteks te niinku tiimi? Ei. Okei. Ui hitto. Missä juokse? Okei. Ei vitsi. Ei perse. Siis tää... No, kuole nyt. Yes. Tuolla tyyppi osuu Olliin. Eikä! Ollilla on toi yli OP Bobby. No, miksi tää ei nyt osuu? Ovi on liian kaukana, pitää mennä lähemmäs. No niin, nyt mä tapan sut Vili. Ei, et! Okei, en mä tapan Olvin. Jos sä et tapa mua. Minne Olli meni? Eikö minä Robi katos? Se kuoli. Kuolin jo. Mitä kuoli? Mä Se on- tapoin hänet. Joo. Mut Robi vittu sä oot paska. ei oo. Sä saat tulla kreatiivelle Robi. Ei perse. Mä tarvitsen ruokaa. Näin sinne. Holy shit. Ois kannattanut ottaa niitä kultaomenoita. Mut siis eikö muuhan on... Voi perse. Oi saatana. Ei oo jounaa meidän. Kuoliks sä vielä? Et. En. Eikä! Niin mä backstappään Olvin. Voi perse. Yes! Nyt on meidän mahdollisuus, yes! Yes! Noni mistä? Enää you versus me. Noni potion fire resistance. Noni enää minä vastaan Misha. Noni strength. Noni nyt mä voitan. Ai voita. Mulla oli potionit. Eikä! Ei vitsi mullakaan. Kun mä rekordan Frapsilla. Miksi sä rikkoit? No koska tästä tulee niin hauskaa, niin mun pitää ihan... Eeppinen! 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 Ei! Eeppinen! Eeppinen! Kuoleeko vielä? Ei! Kuoleeko? Mitä? Miten sä voitit? Ui. Hyvä Vili. Oh! Ai niin, suuhan oli se kultainen omena.
Döp. Nyt noita name tageja. Luuletteko te oikeesti tarvitsette näitä? Tää? Siis mä sain joltain name tageja. En mä antanut sua ainakaan.